Hyvää päivää, muruseni. Uusi vuosi on koettanut. 2019. Hyi vito, tuossa on liukasta. Ja kaverin, tai minun veljen koiran kanssa lenkillä ollaan ollut yöhoidossa mulla. Kävellään tällä vähän pitempi lenkki nytte. Heitettiin. Mennään tästä. Tuolla ilma. Näin ikään. Joo, tosissaan 1.1.2019 on nyt tein. Terveysaseman kohdalla. Mennään äitien luokse. Ollaan oltu siellä nyt vähän aikaa. Mitä sitä kotona, kun siellä on jo muuttotavarat. Tavarat pakattuna, niin ei siellä kehtoo olla. Epeli on vaan emmo poika. Tänään ikään. Mitenkäs teidän uusi vuosi meni? Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää uutta vuotta 2019. Olkaa immeisiksi. Pidettävyydä edelleenkin tosissamme huoltoja. Näin pois päin. Hei kun morjens!